Moi ja tervetuloa pelailemaan kourakoneita. Viime vuonna mun kourakone kitkuissani, kun ei päässyt tosiaan pandemian vuoksi käymään samalla tavalla kaikissa huvipuistoissa pelailemassa, yritin vältellä ihmiskontakteja, ihmisryhmiä ja muutenkin semmoista turhaa liikkumista. Mun piti keksiä jotain mun kourakone vierotusoireisiin. Ja mä sitten päädyinkin semmoiselle sivustolle kuin Toreba, missä sä pystyt pelaamaan kourakoneita sun omalta kotisohvalta, sängystä tai vaikka tässä tapauksessa mun pelihuoneesta tai toimistosta. Sä ohjailet sun tietokoneella tai puhelimella kouraa, joka liikkuu toisella puolella maapalloa. Mä oon tehnyt tästä jo yhden videon, jos et oo sitä nähnyt, niin käy ihmeessä kurkkaamassa. Silloin mä pelasin mun kännykällä, löytyy appi Androidille ja iOS-laitteelle. Mutta sen verran huomasin, että jos ostatte sitä pelirahaa, eli niin sanottuja poletteja sinne nettisivulle tai tuonne palveluun, niin se kannattaa tehdä tietokoneella, koska puhelimella, ainakin mulla, lähti Google Playin kautta joku 20-30% ekstraa, eli se oli huomattavasti kalliimpaa. Nyt tää nettisivu toimii, joten tänään meillä 50€ budjetilla yritetään metsästää jotain kivaa. Mä epäilin tosi paljon tämän sivuston luotettavuutta, koska kyseessä on siis japaninkielinen sivu. Moni laittoi mulle viestiä, että kyse on luotettava sivusto, sieltä on tullut paljon palkintoja hankittua, ja myös muun muassa Paulin pelivideot tuli paljastamaan oman likaisen salaisuutensa. Pauli nimittäin on tykitellyt useimminkin tätä Torebaa ja saanut sieltä ilmeisesti läjäpäin palkintoja. Joten mä päätin vielä kerran kokeilla sitä sitten sen mun videon jälkeen ihan itsekseni, ja 15€ sijoituksella mä sain itse asiassa yhden palkinnon. Tämä tässä on Munchlax, eli Pokemonista tutun Snorlaxin vaavopokemon muoto. Ja tää vaikuttaa jopa ihan aidolta lelulta, eli tää ei oo mikään semmonen superhalpa kopio jostain vaikka eBay tai Wishin syövereistä, vaan tosi laadukkaan oloinen lelu. Mä tiesin siinä hetkessä, että mun on pakko tehdä täältä uusi video. Joten, eiköhän hypätä pelaamaan. Tää sivusto on jostain syystä täysin japaniksi, ja vaikka täällä on vaihtoehto, että vaihda englanniksi, niin se ei tätä sivua käännä, joten suosittelen käyttämään semmoista sellainta, joka osaa tehdä sen käännöstä sun puolesta. Mulla on täällä tämmönen, joka kääntää tämän japanin kielestä englanniksi. Ja se vähän helpottaa tätä. Kuten huomaatte, mulla on 54,000 pointsia, 50€ maksoi noista. Siinä oli joku tarjoussa, joku 1700 pointsia ekstraa. Ja useimmat pelit tällä sivustolla on 1500-2000 tuommoisen TP:n hintaisia. Eli periaatteessa me saadaan 54,000 niin 26-27 pelausta. Katsotaan, miten meidän käy. Mä oon nyt luonut itselleni tavoitteen. Musta olisi tosi hienoa voittaa ainakin yksi palkinto, mutta kaikkein paras tilanne olisi, jos mä saisin 3 palkintoa eri kategorioista. Täällä olisi tämmöisiä kitchen-tavaroita, eli keittiötarvikkeita, jotka vaikuttivat aika hauskalta. Täällä olisi tämmöinen nuudelikokkaussysteemi. Sitten on inkivääri raastin, on meal prep-purkkeja, tietysti aika lapsellisia juttuja. Sitten Suomessa ei ehkä samalla tavalla syödä maissia kuin muualla, paitsi grillatessa, niin täällä on maissille ihan oma tommonen lämmitin. Tää vaikuttaa itse asiassa ihan hauskalta, nimittäin tämmönen cooking multiplate, eli tää varmaan lämpenee. Tässä ei nyt hirveesti näy, että mitä tää tekee. Ja me voidaan tästä katsoa tätä, käännetään tätä kameraa. Tää on täysin keskellä tätä. Ton kouran pitäisi olla voimakas, jotta se saa sen nostettua ylös. Toi musta tuntuu, että toi on joko just laitettu tohon, eli tästä on just äskettäin voitettu, tai sitten sitä on korjattu tuohon keskemmälle. Mutta me voitaisiin kokeilla tätä. Tämmönen voisi olla itse asiassa ihan hauska ja hyödyllinen toimistolla johonkin peli-iltoihin. Meillä siellä keittiöominaisuudet ovat hyvin rajatut. Homma toimii tosiaan niin, että sä panat play, se velottaa sulta ne pisteet, ja sit meillä on 90 sekuntia aikaa. Pablo rupesi tuota Munchlaxia nyt janoamaan. Tuu tänne syliin. Pablo, tänne näin. Et sä saa sitä Munchlaxia. Mulla on täällä peli käynnissä, jäbä. Meillä on 60 sekkaa Pablo vielä aikaa, eli me voidaan aina yhteen suuntaan mennä. Eli lähdetään ensin tonne oikealle päin. Ja toivottavasti mä ajoitin aika täydellinen ajoitus itse asiassa, milloin mä päästiin irti. Pitää ottaa huomioon, että kuitenkin kyseessä on kourakone, joka on toisella puolella maailmaa. Niin tässä pitää vähän katsoa, miten tää menee. Sitten 15 sekkaa aikaa. Mennään tuohon suoraan keskelle ja toivotaan, että tää koura on voimakas. Ja jaksaa nostaa sen meille ylös ja tiputtaa sen tonne alas. Se on ainoa tavoite. Ja nyt on tulikoe. Kuinka voimakas se on? Ei selvästikään tarpeeksi voimakas. Okei, siirrytään katsomaan näitä home appliances, mitä täältä löytyy. Mä avasin heti välilehteen tämmösen Cookboyn, joka on siis ilmeisesti jonkinlainen grillipannu, eli siis paistinpannu.
tällä voi tehdä pihviä, varmaan ajatuksena niin kuin raamenin päälle. Ja sitten tässä on, onko tuo lohta tai jotain. Se on vaan näköjään eri värivaihtoehdot, eli valkoinen tai punainen. Ja tuossa lukee, että tuossa on B, niin mä oletan, että se on ehkä toi valkoinen. Mutta siis siinä on nyt poikkeuksena niin just tommonen oma paketti, joka on tosi yllättävä. Mutta kuten huomaatte, se on aika kaukana täällä. Koura pitää olla aika voimakas, että se saa nostettua sen tästä ja kipattua tonne. Nyt otetaan selvää siitä, että onko tästä nyt mihinkään. Täällä on kolme tyyppiä katsomassa ja selkeästi odottamassa, että jos tässä jotain kävis, let's go. Oikealle päin, noin. Ja aivan yli. Tää on just tää ongelma, kun sä vedät viiveellä tätä. Tää taisi kusta tähän näin. Ai, tää on maksimi, mihin asti se edes menee eteenpäin. No tää on huijauksien huijaus. Miten tommonen pitäisi ikinä saada mistä? Eli tää vaatii toisin sanoen monta yritystä. Toi ei mennyt yhtään niin pitkälle kuin mä oletin. Sun pitää siis toisin sanoen vaan paukuttaa sitä, että se vähän heijaa edes takas. Ja se tarkoittaa sitä, että tää tarvii varmaan 10 yritystä. Ja se tarkoittaa myös sitä, että mä en aio todellakaan sitoutua tähän grillipannuun. Mä olen todella pettynyt. Voi ei, tää oli ihan bebasta. Tää koura niinku meni tähän asti, eikä tänne niinku mä vähän niinku toivoin. No mites tämmönen pieni popcornin valmistaja? Tää voisi olla aika hyvä. Tää näyttää tosi lupaavalta, niin kuin tosi usein nää näyttääkin, mutta se pitäisi saada niin kuin vähän tänne päin kipattua tänne vasemmalle, jotta se mahtuisi tosta välistä pois. Ja kuten huomaatte, noi putket on, ne on päällystetty jollain muovilla, joka varmasti estää sen, että tämä tässä tippuisi alas. Mutta tää maksaa vaan 1800 TP, joten me yritetään tätä. Toimistolle kelpaisi tämmönen pikku popcorn-meikkeri, koska popparit on aina hyviä. Joten mennään niin pitkälle kuin pääsee. Itse asiassa mennään just tuohon keskelle. Samalla vähän mitataan sitä, että kuinka voimakas se koura tällä hetkellä oikein on. Ja me taidettiin tehdä tästä just pikkusen vaikeampaa. Toi selkeästi näyttää siltä, että se on ihan painotettu toi boksi, kun se nousi vaan toisesta päästä. Totta kai toi koura nyt myös vaikuttaa siihen, miten se nousee sieltä, mutta tää on meidän ruuni. Kattokaa, miten lähellä se on tuota reunaa. Nyt me tehdään se. Me sitouduttiin just tähän koneeseen. Let's go popcorn maker. Meidän toimistolle tulee hauskat leffaillat tämän myötä. Mut meidän pitää tehdä nyt nopea päätös, kuinka pitkälle me halutaan mennä. Mennään niin pitkälle kuin pääsee, tänne ihan loppuun asti, noin. Ja sit katsotaan miten käy. Saadaanko me heijattua se? Pystyisikö se tippumaan mitenkään tosta alas? Anna tulla, sä pystyt siihen. No etkä pysty. Nyt se vaan tuntuu vaikeutuvan. Eli ehkä paras tapa olisi kuitenkin mennä siihen keskelle sitä boksia. Kokeillaan vielä pari yritystä. Pakko mennä tuo yksi popcorn makeri täältä nyt saada kotiin. Nyt mä taisin vähän liian aikaisin päästä irti. Tää liipasin sormi on. Se on, ai, se on toi pieni viive. Mut katsotaan, sormet ristiin. Näytä mulle mihin sä pystyt. Nyt se oli löysä se koura, se ei edes meinannut nousta. Tai se boksi vaan yksinkertaisesti on niin painava. Kysymys kuuluu, onko tuolla oikeasti toi popcorn maker vai onko siellä jotain kiviä, kun se on noin painava? Mene ja tiedä. Kyllä me yritetään vielä. Jos mä en tätä saa ja mä näen, että joku muu saa, niin mua toden totta rupeaa harmittamaan. Ihan oikeasti. Otetaan tämmönen taktiikka. Ihan tohon keskelle, hyvin ajoitettu etu. Mä oon ylpeä itsestäni. Ja nyt näytä mulle, mihin sä pystyt, toreva koura. Näyttää siltä, että ei hyvältä näytä. Eiköhän se ollut siinä, kuulkaa. Toi ei ole menossa yhtään mihinkään. Kaikki pelaajat katos. Musta tuntuu, että mä sain näytettyä niille sen, että tästä pelistä ei ole tulossa yhtään mitään. Mites tämmönen Gurashi Projector Light? Näyttää taas tämmöseltä helpolta. Just tämmöisellä me aloitettiin, eli tommonen kirjekuoren näköinen juttu, joka on jo aika itse asiassa tiltissä tossa. Tää on... Voi, kun se keikkuu tossa. Se on tuossa risteyskohdassa. Se on selkeästi... Toi näyttää just siltä, että se on painotettu niin, että sä et voi saada sitä... Se näyttää siltä, että se on teipattu tohon kohtaan. Näittekö te? Oh my god. Ei se ole teipattu, mutta se näyttää ihan siltä. Ja nyt se on täysin keskellä tota. Joo, ei mitään. Onnea matkaa ton kanssa. Sä et oo saamassa tota palkintoa, mä fanna. Super Mario Balance World Game Junior. Tää ei nyt kaikkea tekstiä mulle jostain syystä taas käännä, mutta mä oletan, että tää on 5/5, joten lähdetään yrittämään. Ehkä tästä saadaan joku toimistohaasteen tynkä. Aika hyvä. Ehkä olisi voinut millin jäädä taaksepäin. Mä otan kiinni nyt kyllä, kuulkaas, ihan tosta. Toi on painotettu ehkä tonne päin. Se ehkä voisi tippua tuolta. Riippuu nyt, että miten...
Oh my god! Näittekö te, miten se oli siinä putkessa? Se on kuin liimattu siihen. Näitä on mahdoton voittaa näitä tämmösiä paketteja. Mä yritän uudestaan, mä en halua luovuttaa. Siis ihan keskeltä vaan. Ihan vaan peruskeskeltä. Niin kuin ensimmäistä kertaa oltais pelaamassa. No tää ei ole kyllä kovin hyvä. Mut katsotaan, ehkä me saadaan heijattua se painopiste enemmän. Ja nyt se on löysimmillään se koura ikinä. Äsken se nosti sitä tosi reippaasti, nyt se on löysä kuin mikä. Tämähän on hyvä. Handy alcohol checker. No tää on itse asiassa aika kätevä, joten ehdottomasti tämmönen voisi kyllä kiinnostaa. Sit mennään niin pitkälle kuin päästään. Ouch. Nyt mentiin liian pitkälle. Se saattaa osua tuohon putkeen. Ja niin se osuu. Ei osunut. Aika hyvä. Okei. Koura oli löysä kuin mikä. Joten tää vaatisi vähän niinku sitoutumista ja työstöä. Mut mä annan tälle muutaman yrityksen, koska se voi olla, että se tippuu. Ois kiva nyt voittaa yksi joku palkinto. Ja tää voisi olla itse asiassa aika hauska semmonen juttu. Hengitystä. Se on löysä, se on löysä. Tuli mun toinen yritys. Kuinka monta mä haluan laittaa tähän? Nyt porukka on jonossa siellä, ne katsoo kun mä pelaan tätä ja mä käytän kaikki mun pisteeni tähän peliin ja sitten ne tulee ja korjaa sen poti. Kuinka moni on korjannut mun poti jo tänään niiden mun epäonnistuneiden yritysten jälkeen? Anna tulla, A. Anna tulla. Aivan liian pitkälle mentiin. Ehkä. Ota kiinni siitä. Ei, kyllä mä menen tonne keskelle. Mä otan sitä semmoista niinku voimakasta nostoa, jonka avulla sillä on voimaa, että se siirtyisi kunnolla. Mutta ei, ne on niin löysiä, ne on jokainen noista. Ei oo totta, handy alcohol checker. Sä oot jotain sellaista, mikä mä olisin niin paljon halunnut. Anna tänne se. Vika yrkkä, okei? Okay? Vika yrkkä. Toi A, tossa nyt se kolkuttelee ja houkuttelee ja mä haluan sen. Anna tänne se. Nyt mentiin pitkälle, mutta nyt me tarvittais se voimakas ote. Me tarvittais se voimakas ote, jolla me voitat, ei mitenkään. Oi, se on nyt reunalla. Se on enemmän reunalla nyt, mutta onko se tarpeeksi reunalla? Mä en tiedä. Nyt tää peli vasta saakin mut koukkuun. Nyt mun tekis mieli vaan sitoutua tähän, koska me saatiin tuotua sitä joku sentti kaksi tänne päin, mutta onko se tarpeeksi? Mä tuijan tätä kameraa, ei se kyllä oo tarpeeksi. Mä koitan silti vielä kerran. Vie mun kaikki rahat handy alcohol checker. Mä oon aina tarvinnut tällaista. Joo, ei mitenkään. Ei mitenkään. Mikä tää on? Handy UV Disinfection Light. Tätä me tarvitaan. Meidän pitää tappaa kaikki ne pöpöt, mitä meidän mukana tulee ulkoilta sisälle. Joten let's go. Me tehdään tää. Otetaan tosta yläpäästä kiinni. Sit katsotaan voimakkuus. Ei mitenkään, se ei saanut tosta mitenkään kiinni. Kuten huomaatte, niin se ei mene tarpeeksi pitkälle noin. Niin se ei saa sitä otetta. Tää on mahdoton. Tää on mahdoton. Nyt, jos koskaan. Jos se on... Oh my god! Mä annan tälle vielä yhden mahdollisuuden. Ja se on se, että me otetaan tuolla kouralla ton putken tuolta toiselta puolelta. Mä todella toivon, että tää koura menee itse asiassa sinne asti. Nyt tais kyllä mennä yli, että pätkähti. Oh, en mä tiedä. Ei, toi on jumissa tossa. Toi on jumissa tossa, tota ei saa tosta, ei niin mitenkään. Sanokaa mun sanone. Joo, nyt on semmonen hassu juttu täällä, että toi on jäänyt jotenkin tommoseen ihmejumiin. Tai siis se on oikein asennettu tolleen. Miten se pitäisi tosta saada tosta välistä pois? Kokeillaanko painaa se tosta? Musta tuntuu, että muutkin on yrittänyt sitä, että ne painaisi sen tosta, mutta mä oon se tyyppi, joka vietän. Tää on meidän päivän ainoa palkinto, mikä me täältä saadaan. Sanokaa meikäläisen sanoneen. Mä kokeilen sitä painamistaktiikkaa. Eli että se koura niin kuin painaa sen alas sieltä pois. Ja se on varmaankin se... Se on kireässä siellä. Se näyttäisi olevan erittäin kireässä. Mutta toinen yritys otetaan ehdottomasti, missä me nostetaan se ylös. Ja toivotaan, että sitten se niin kuin rupesi tolleen noin tekemään. Musta tuntuu, että se, kun se heiluu siinä välissä, on se tapa, miten toi saadaan tuolta kammettua ulos. Katsotaan nyt, kun se nousis. Hyvä. Ja sitten... Se jää tolleen... Se on kuin liimattu tohon. Onko se... Kyllä se... Liikkuuko se yhtään? Se on ihan yhtä paljon tosta kulmaa. Ei ole todellista. Eihän tämmöstä voi voittaa. Ei mitenkään. Mä kokeilen tuota samaa taktiikkaa. Tää koura kyllä varmaan nyt löystyy, joten toi ei sit toimi. Heti kun se koura löystyy, se saa sitä nostettua ylös. Toi on ainoa tapa, miten sen saa mun mielestäni kaiken järjen mukaan, fysiikan lakien mukaan, että se heijautuisi sieltä alas, mutta se on kun liimattu tohon. Mitä hittoa?
ei toi tuu tosta ikinä. Toi ei tuu ikinä tulee alas tosta. Kaiken järjen mukaan sen pitäisi niin tippua tosta, mutta se on liimattu tohon. Toreba, älä tee tämmöstä mulle. Älä tee tämmöstä mulle. Onko se yhtään enempää? Ei, se on siis, se on kuin liimattu tohon. Se ei tuu tosta. Ei. Okei. Okay. Meillä on rahaa vielä yhteen yritykseen tuolla meidän pistetilillä. Eli 1200 TP löytyy. Me mennään mahdollisimman lähelle sitä kuminauhaa. Eli me otetaan kiinni siitä täältä päästä. Ei se auta varmaan yhtään mitään, mutta jos ei muuta, niin me autetaan muita. Let's see. Oho. Se on teipattu tohon. Toi ei pitäisi olla mahdollista. Toi on, siis toi ei ole liikkunut tosta, se on teipattu tohon. Ei ton pitäisi toimia noin. Kyllä sen olisi pitänyt tippua. No, tässä oli hyvin elävä esimerkki siitä, että miten tämmöisillä tyylisillä peleillä voi sitä rahaa nyhtää porukalta. Mä oon myös nähnyt sitä, kun jotkut on ollut ihan liian vaikeita, niin ne työntekijät tuolla on tullut laittamaan niitä uudestaan tohon. Musta tuntuu, että ihmiset valittaa siitä, että ne on liian vaikeita ja liian rigged. Tässä tapauksessa vähän tuntui siltä, että melkein pitäisi valittaa samasta. No, sinne meni se 50€, sen olisi voinut varmaan käyttää paremminkin. Mutta jos te haluatte, että mä kokeilen vielä tätä sivusta, tää on siis tosi hauska ja jännää, mutta hemmetti, tää on vaikeaa ja turhauttavaa, kun ei meinaa tulla mitenkään niitä voittoja. Mutta jos haluatte vielä nähdä näitä, niin heittäkää yläpeikkoa, kertokaa se tuolla kommenteissa. Siihen saisi paljon. Mielelläni mä kyllä näitä pelailen, kun ei pääse tuolla oikeassa maailmassakaan niitä kourakoneita ohjailemaan. Nähdään ensi videossa, tyypit. Se on. Moro.